Kantaa minkäänlaista vastuuta ympäröivästä yhteiskunnasta, moraalista tai ihmisvihan vastustamisesta, mutta se viime viikosta olen aivan näytän viikkoisen muutokseen. Pää, Petteri, pää. Selvä. F1-talli Ferrari teki jopa hieman yllättäen tällä viikolla jatkosopimuksen Kimi Räikkösen kanssa jo ennen Belgian GP:tä, ja Suomessa on tietysti riemuittu tästä uutisesta, vaikka Räikkösen suurin uhkakin tuntuu olevan meidän oma Valtteri Bottas. Minä väitän kuitenkin, että Ferrari päätti jatkaa Räikkösen pestiä enimmäkseen ihan muista syistä kuin vakuuttavien esitysten perusteella tai tulosten perusteella. Jäämies Räikkönen puksuttaa tälläkin kaudella kaukana tallitoverinsa takana vasta viidentenä ajeen pisteissä ja noussut palkintokokeillekin vain kerran. Lisäksi ilmeisesti vaakakupissa painoi Williamsin liian suuri hintalappu Valtteri Bottaksen sopimuksen purkamiselle. Mutta se, mitä mä myös väitän, on, että Räikkösellä on tässä punaisessa hihassaan yksi oletettua suurempi valttikortti. Hän on suuri persona. Kimin kaltaisia persoonia ei tämän päivän harmaassa F1-sirkuksessa näy. Väitän, että sopimuksen syynä saattoi hyvinkin olla tämä Räikkösen persona, ei niinkään tulokset. Inputti Tommi, sä esität väitteen, josta ei voi olla samaa mieltä tai eri mieltä. Niinpä mä laitan vastaan, että sä höpöttelet joutavia ja huutelet tuulle. Miten ihmeessä sä voit väittää ja ennen muuta miten voit tietää tai edes kuunnastella, että Räikkösen jatkotiili tuli ihan muista syistä kuin vakuuttavien esitysten perusteella. Eli pyydän tuomari Forssellia nyt olemaan tarkkana, että tulee viheltäneeksi rankkaria tuosta Höntsä-Tommin fiilmaamisesta. Nimittäin väitehän on posketon. Se on pelkkää löysää spekulaatiota asialle, josta meillä ei ole mitään hajua. Muista syistä kuin vakuuttavien esitysten perusteella syytöksesi Ferrari kohtaan on ennen kuulumaton. Kyseessä on kuitenkin eräs urheilumaailman ammattimaisemmin toimivasta organisaatiosta, mutta silti ja kuitenkaan kaikkein kyllä mäkään voi tietää, mitkä oli Ferrari vaikuttimet ja mitkä eivät, kun Räikkösen palkkasi. Mutta Lindgrenin tietää ja väittää tietävän. Luonnollistaan saman tien, en minä syytä Ferrari yhtään mistään. Ja löysästä spekulaatiosta puhutaan, niin voidaan vaikka tuohon entisen työnantajasi urheilulehden uutisointiin tai spekulointiin, löysään spekulointiin, ja niin ei sillä tavalla. Ei, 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 ei
kiekkoidentiteetin ajamista maajoukkueeseen, koska se ei satu vastaamaan omaa filosofiaasi. Mä syvästi ihmettelen, Petteri Sihvonen, mikäli mielestäsi vastuu siitä, minkälaista kiekkotaktiikkaa Kari Jalosen leijonat jäällä toteuttaa, tulisi kuulua jollekin muulle kuin päävalmentaja Kari Jalosen. Joo. Minä väitän, että on täysin loogista ja järkevää vaihtaa Marjamäki Rautakorpea, mikäli näin saadaan kasaan valmennustiimi, jonka visio Suomen tulevissa arvokisoissa pelaamasta lätkästä on yhtenevä, eikä sitä sotke mitkään turhanpäiväiset koulukuntakiistat. Jos Suomen peli-identiteetti on tämän seurauksena jotain muuta kuin sinun itsesi hautaan asti liputtamaan meidän peliä, niin ihan itseni ja varmaan Kari Jalosenkin puolesta voi sanoa, että hei, harmi paikka, hei. Harmi paikka. Joo, mutta Tommi, kun sä nyt noin hartaaksi ryntit sillä puolen tätä häkkiä, niin mä sanon sulle suoraan, että sä sanoit, että on ikään kuin otaksuttavaa, että nyt sitten se valmennustiimi on ikään kuin parempi. Mietitään nyt sitten näin. En mä sano, että se on parempi, mutta se on aika vastaa enemmän Kari Jalosen omaa peliä. Niin, mutta sitä nyt tullaan sitten siihen, että sä et tietenkään tiedä, minkälaista peliä peluttaa Jukka Rautakorpi peluttaa. Että mä näen, että tässä on nyt tietynlainen tämmöinen poliittinen peli menossa, että ollaan irtisanottamassa siitä meidän pelistä ja nopeuttamassa matkimassa pohjois-amerikkalaisia, matkimassa ruotsalaisia. Mm. Ja tavallaan Lauri Marjamäki oli semmoisessa niin päävalmentajan putkessa, mitä saattaa tällä hetkellä. Että se on nyt katkaistu tolle, että mä ymmärrän, että sä et ymmärrä ja tiedä näin. Tämän lajin tämmöisen määrättyä syviä Kyllä. Sämmönen äiti huminen. Se, mitä sä et tuonut esiin tässä omassa argumentaatiossa, jota sä oot kyllä kuitenkin tuolla blogimaailmassa kirjoitellessasi on ollut, se, että sä oot itse kunnoksunut aika paljon sitä, että minkä takia Kari Jalonen ei tuo vanhaa aisaparjaa Rautiota, eikä niin kyllä mukaan tähän valmennustielle. Onko sulla tästä jotain niin näkemyksiä, syventävää näkemystä? On. Mä olen itse tavalla sitten esimerkiksi niin kuin Rautakorven ja hänen filosofiansa poikkeaa. Joo, mä sanon näin, että mä olen itseni kanssa tuosta samaa mieltä. Nimittäin se, että Rautio ei vieläkään saa sitä ansaitsemansa roolia siinä oli häiriötekijä Marjamäki, joka oli sellaisen hyvä häiriötekijä, koska hän piti huolta tästä meidän pelistä. Mutta miksei mentä siltä sillä Rautiolla nyt sitten apuvalmentajana siinä, vaan nyt kaivutaan uusi mies tuolta sivusta. Tämä nyt kertoo mulle, että siinä on aikamoinen myllerys ja nyt saattaa niinku motiivit olla aika arveluttavat ja nyt vetää vähän ovista ja ikkunasta Suomen jälkeen. Ja niin identiteetin kannalla on siis kaikkein tärkeintä, että Petteri Sihvosen mielestä pitää huolta siitä meidän pelistä. Se on ihan lapsi, josta pidetään huolta. Ihmisen pitää, ryhmän pitää, kansakunnan pitää kiinni identiteetistä. Pitää, mutta mun mielestä on kiinnostavaa myöskin se, että se esimerkiksi ei pitää. Erilaisista identiteetistä pitää, mutta kyllä myöskin valmennusfilosofia ja valmennustaktiikka kuuluu vaihdella sen mukaan, kuka on puikoissa, kuka on päävalmentajana. Ja muuten kiinnostava mielipide on se, että sä nostat kerta toisensa jälkeen muun muassa, oot nostanut tämän Kari Jalosen työjärjestyskommentin ja tehnyt siitä sellaisia johtopäätöksiä, että Kari Jalonen ei missään nimessä voisi uskoa kiekkojoukkueen hyökkäävän ja puolustavan limittäin, aivan kuin hänen kyky ajatella taktisesti rajoittuisi jotenkin kahteen täysin erilliseen pelin osa-alueeseen, hyökkäämiseen ja puolustamiseen. Sä tuot sen tällä tavalla esiin näissä argumentissa. Niin se on, tavallaan se pätee. Tää ei mun mielestä muista lainkaan sitä Kari Jalosta, joka muun muassa tässä studiossa meillä lokakuussa 2014 omaa valmennusfilosofiansa kuvasi. Niin, mun mielestä eri asia, mitä ihminen puhuu ja sit se peli näyttää kaiken. Mm-hmm. No, mitä tää on sitä, niin siksi on analyytikkoja ja ei analyytikkoja. Kyllä vain. Tenniksessä kuohuu ja aivan syystä. Nuoren aussipelaaja Nick Kyrgiosin Sveitsin Stanislav Wawrinkalle pelin tiimelyksessä esittämät kommentit, joiden mukaan toinen australialainen Thanasis Kokkinakis olisi maannut Wawrinkan tyttöystävän kanssa, ovat mielestäni huolestuttava esimerkki siitä, että yhtä urheilumaailman jaloimmista herrasmieslajeista uhkaa esimerkiksi lätkästä ja muista joukkuelajeista tuttuun tällaiseen trash talk-kulttuuriin sortuminen. Tällainen vähän sanotaanko Jarkko Ruutumainen ajatus siitä, että vastustajan psyykkaaminen keinolla millä hyvänsä on ihan okei, koska voitto on kaikessa, kaikki kaikessa, ei minusta kuulu tennikseen. Näin ei ole. Väitän, ettei tällaista toimintaa pitäisi missään nimessä suvaita tai hyväksyä, kuten tennisjumala Roger Federerkin männäviikolla jäähdytti. Tennis on hienoimpia urheilumaailman esimerkkejä siitä, että voittamisen ohella vähintään yhtä tärkeää on rehtipeli. Höntsä Tommi, tämä sun väitteessä on mielenkiintoinen ja päällisin puoli ihan hyvä. Tosin tiheämpää kampaamista se ei kestä taaskaan. Pääväytteistä mä oon samaa mieltä. Ei oo suotavaa toden totta, että Tenniksen rantautus tollanen roskapuhe. Mutta väitteessä perusta on suorastaan mätä. Ja niin muodon paradoksina saalisuudessa on tyypillinen sulle. Nyt tarkkaan. Sun väite sisältää sen aivan oikean intuitiivisen havainnon, että kukin laji pitää elää oman kulttuurisen puolta sanottuna. Hyvä. Sä käytät ilmaisua, että kyse on Tenniksen osalta herrasmies.
ihan selviä tällaisia tapauksia siitä, että pelaajat sanoo toisilleen monenlaista. Joskus niistä tulee sanktioita, jos esimerkiksi menee rasistisen puheen puolelle. On kuuluisat Zidanen ja Materazzin tapaus, jossa on edelleen spekuloidaan sitä, että mitä, sillä, että mitä Materazzi itse asiassa Zidanelle sanoi. Ja meillä on ihan hyvä syy pohtia sitä, että onko tähän, onko moraalisesti oikein vai väärin, onko kestämätöntä, että pelaajat voivat sanoa toisilleen ihan mitä tahansa. Sekin on kyllä ihan totta, että ei me, sama kuin toi Ferrari. Ja todettakoon, että tässä vaiheessa tulee myöskin se turhe
aurinkoinen tässä kesän painella. Joo, eli mulla tuli vaikea aihe, mutta sanon vastaan, että koska tennis ei ole kaksin kappan laji, niin kyllä tämä Petterinen menee pikkasen vai sitä suuntaan naputtaa aina vähän väliin, että et ei se niinku, vaikka se on hemmas myös laji, niin kyllä pitää kestää tollaset. Mut kestääkö tuolla lumi sitä tuolla kuitenkaan? Se on pakko kestää, jos näin on toisessa kanssa. Mut sä totesit, koska tennis ei ole kaksin kappan laji, se on pakko kannattaa. Siitä, että se mikä meiltä puuttuu on jollain lailla sellainen ehkä, no
suuruisessa porttikongissamme osoitteessa Iso Robertin katu 35-37. Seurannani jääkylmä viima. Onneksi porttikongi pysyi lumettomana ja jäättömänä. Asfaltti tosin muhkuroitui ajan myötä vaaralliseksi nilkoille, mutta tämäkin pani pallon käsittelytaidot koville ja palveli tarkoitusta. Aloitin porttikonkitreenini 88-vuotiaana ja jatkoin aina 16-vuotiaaksi. Tämä aika selkeästi kyllä kertoo sellaisesta, siis puhutaan 8 vuoden periodista ja treenaamisesta joka ilta muutaman tunnin ajan. Ilmeisesti futis on aika varhaisella iällä ja sulle on ollut aika iso intohi. On, ehdottomasti. Ja tuohon tietenkin liittyen se, että meillä oli pelasin silloin eka pallopoissa ja hoikossa, mutta molemmissa erittäin ammattimaiset niin kuin treeni niin kuin ensin olosuhteet oli hyvät siihen aikaan ja myöskin niin kuin, että hyvä valmennusta, niin toi on tietenkin siihen lisäksi vielä, että mutta mulla oli toi helppo tietenkin se, että mulla foodis oli aina niin kuin, mulla ei ollut ikinä motivaatio ongelmia, mulla oli aina se, että vitsi mä haluan niin kuin ammattilaisia palloilijaksi, niin mä tein kaikkeni sen eteen, mikään ei tuu eteen, ja se, että tietenkin Suomessa on rankat olosuhteet, että nyt katsoo, että Suomessa on alkanut tulla tekonurviin kupliin, se olisi ollut mahtavaa, mä olisin ottanut tämän ajan treenaamisen kannalta kyllä, mutta ei ole ikinä mitään syytä. Oli myös porttikongi tosiaan tää, ja sit pystyi rappu käytävässä sisällä, jos oli vielä lämmin, niin sit välillä mä vaihdoin sinne, ja meni vaan sortsi sitten teepaiden alkaa, niin mä olin ottanut mahdollisesti jossain Espanjassa. Otit Mikael Forssell sanoen motivaatio esiin. Miten päättelit siitä, että miten se motivaatio rakentuu, jos harrastaa monia lajeja tai harrastaa vain yhtä tai kahta lajeja, kun kumpi on tavallaan se väylä, missä se motivaatio säilyy ja miksi? Toi on vastaus varmaan tuohon, että se on erittäin yksilöllistä. Mulle, että se täällä Suomessa on mitä vähän sekoitetaan näihin tutkimuksiin, on, että otetaan sana motivaatio esille, että miten jollain voi olla motivaatio 7-vuotiaasta asti, jos sitä vaikka painostetaan pelaamaan jalkapalloa. Toi pohja on myös väärin, koska me puhutaan siitä, että totta kai varmasti jos otetaan kuin motivaatiota pelkästään, niin jollain se on vaan jalkapalloa, jollain se on keihäilyttö, jollain se on lätkä. Jos ne nauttii siitä, niin miksi viedä pois sitä, vaan antaa kaikkensa sille lajille, koska varmasti niitä työtunteja tulee sen lajin sisällä enemmän kuin sille jollekin tulee. Toi on ihan selvä asia. Joo, ja oma kokemukseni on tavallaan se, ja miten kommentoit, että ihminen hän oppii rakastamaan sitä, mitä hän osaa. Jos nyt lajeja on tosi monta, niin se rakastumisprosessi on hyvin häilyvä, ja mun arvon mukaan se motivaatio ei silloin vaan välttämättä, se on jopa uhattuna se motivaatio silloin, että vaihdat monta lajia, käyt kokeilemaan, se ei pärjää missään, kun se urheilussa on kyse pärjäämisestä kontissa. Joo, kyllä. No, itse voin sanoa se, että kun mä olin niin kuin 7-vuotias, niin mitä mä pomputtelin, heikka oli vaikka 30, ja sitten seuraavalla sama kesä aikana, niin se oli 162 vuosina, ja sitten mä pomputtelin 10-vuotiaan 570 päällä, ja sitten niin kuin se vaan niin kuin se fiilis, kun sä onnistut, niin se on ihan mieletön. Ja mulle oli tietenkin helppo se, että mun juttu oli tehdä maaleja pienestä asti. Ja mä niinku elin sekä surut että onnellisuuden hetket niinku sen myötä, että jos en mä tehnyt, mua itkettiin. Ja jos mä tein, niin mä olin tosi onnellinen. Lahjakkuus kytkeytyy hyvin vahvasti myöskin niin kuin iloon ja nautintoon ja onnistumisen kokemuksiin ja osaamiseen. Totta kai kaikkiin näihin asioihin, mutta itse totesit, että Forssell, että halusit, sulla oli selvää, että halusit ammatiksesi pelata jalkapalloa, mutta nyt kun ajatellaan näitä nuorisoon liittyviä tutkimuksia tai sitä erikoistumista eri lajeihin ja muuta, niin eikö tässä ole vähän ongelmallista se, että meillä puhutaan tavallaan päällekkäin ehkä erillisistä asioista. Me puhutaan, joskus toisinaan me puhumme huippu-urheilijan polusta, me puhutaan kehittymisestä sinne aivan korkeammalle huipulle ja mitä se vaatii mukana, mutta sitten puhutaan myöskin toisaalta kansanterveydellisistä seikoista, tai me puhutaan siitä, että nuoriso voi hyvin ja saa onnistumisen kokemuksia mahdollisimman laaja-alaisesti. Pitäisikö tätä keskustelua ehkä hieman jollain tavalla selkiyttää, että milloin mistäkin puhumme? Kyllä, ja ehdottomasti, ja se mitä mä nyt tänään referoin tätä tutkimusta, niin me puhuttiin jalkapalloilijoista, me puhuttiin ammattijalkapalloilijoista, jotka päässyt huipulle, niin heistä oli tämmöisiä varhaisajan kiinnittyöitä jalkapalloon, ja
sitä, se on tutkimus ja se, sitä mä kuottaa periaatteessa, mutta niin. Jos ajatellaan omaa lahjakkuuttasi jalkapalloilijana, niin missä vaiheessa sä oot itse ylipäänsä jollain tavalla ajatellut tai tajunnut olevasi poikkeuksellisen lahjakas jalkapalloilijana, nimenomaan ehkä hyökkäjänä, maalintekijänä, ja minkälaiset asiat sun mielestä kertoo lahjakkuudesta? Mä provosin maalintekijänä tai hyökkäjänä. Mikael Forsselle ei ole mitenkään lahjakkaampi kukaan mukaan, hän on harjoitulainen. Osittain joo, että sen mä tiedän, että mulla on hyvä pallosilmä, mä osaan pelaa kaikkia lajeja, jos tarve vaatii. Mutta sen mä myös käsisydämeen sanoin, että mä oon tehnyt ihan hemmetin paljon duunia, treenannut yksin. Ja unelma on ollut todella kurinalainen mun unelman kanssa. Eli se on, mutta tällaisiakin ihmisiä on maailma täynnä ja mulla on käynyt myös hyvät sekä siinä, että mä oon tehnyt sellaisen uran ja toivottavasti jatkuu vielä, mutta niin. Yle Puheessa Lindgren ja Sihvonen. Kumman pelin otat Mikael Forssell ja nyt käsi sydämelle? Sen, jossa teet 2 maalia ja joukkueesi häviää 3-2. Vai sen, jossa et tee yhtään maalia ja joukkueesi voittaa 3-2? Mä sanon eikä tämän provosoivan vastauksen, että ehdottomasti sen, että me hävitään ja että mä teen 2 maalia. Mutta pohjustan sen sillä, että mä oon niin kuin maalin tekeminen on mulla ollut aina kaikki kaikessa. Ja monihan karsastaa tuollaista ajatustapaa ja ymmärrän sen ihan täysin mun sympatia sitä kohtaan. Mutta mä sanon myös, että tuo ilman tuota ajattelutapaa, se ei tekisi minusta sellaista pelaajaa, sellaista maalintekijää, mikä mä haluan olla ja mikä mä olen ollut. Että mun juttu on tehdä maaleja. Ja jos mä alan miettiä, multa vaaditaan yksilön suorituksia, multa on, vaaditaan maaleja, mutta vaaditaan ylhäällä tekemään niitä ratkaisuja. Se on mun juttu. Eli kun mä teen ratkaisuja, mä saan siitä hyvän fiilis. Kun mä epäonnistun, mä saan siitä huonoa fiilis. Ja mä saan myös kuulla siitä, että miksi sä tehnyt maaleja, miksi sä oot tehnyt omia ratkaisuja. Sen takia mä vastaan noin, että maalin tekeminen ja mä saatan jossain vaiheessa tehdä väärän ratkaisun, että olisi pitänyt syöttää. Mutta ehkä sitten prosentuaalisesti kuitenkin mä tein enemmän oikeita ratkaisuja, jotka auttaa loppupeleissä joukkuetta. Tässä jo aiemmin mainitsemassani hyvin paljon puhuvaa nimeä kantavassa kirjassa vielä yksi maali tähän edelliseen puheenvuoroon viitaten. Tosiaan 2007 ilmestynyt kirja, jossa heti alussa puhutaan tällaisesta FOSYstä, eli Forsell-syndroomasta. Kerrotko hieman, mikä on Forsell-syndrooma ja allekirjoitatko edelleen tuon kirjassasi kuvatun oireyhtymän? Kyllä, eli Forsell-syndrooma on tämmöinen juttu, että kun pelaa näitä maaleja, niin ei voi olla tyytyväinen ja on niin pettynyt itteensä. Että se on ihan sama, vaikka syöttäisit 3 maaleja tai pelaisit elämässä ottaa, mutta sä et ole tehnyt maaleja, niin se syö. Ja toisaalta siinä on myös se käännepuoli, että vaikka sä olisit ollut todella huono peli, niin jos sä oot tehnyt maaleja, niin jotenkin se ilo tulee sieltä sisältä kuitenkin. Tässä jollain tavalla heti herää se ajatus, että eikö tämä aiheuta hirveitä ongelmia tavallaan hyökkääjän, nimenomaan hyökkääjän ja maalintekijän suhteessa joukkueeseen. Luulisin, että jos